Keuruussa on parasta, niin varmaan tämä paikka, missä eniten tullaan aikaa viettämään, eli jäähalli. Jääkiekon takia tänne ollaan tultu, niin kyllä täällä parhaiten viihtyy. Näin kommentoi Keopan päävalmentaja Thomas Westerlund nykyistä asuinkaupunkiaan. Jääkiekkotoimien ulkopuolella Westerlund tykkää viettää aikaansa Keuruulla ulkoilleen. Pieni kaupunki täällä metsien keskellä, niin kyllä se on, siellä tulee paljon pyöräiltyä ja käveltyä ja lenkkeiltyä. Et se on, mistä itse tykkään, niin on tuolla luonnossa pyöriä. Käynnissä on Westerlundin toinen kausi Keopan päävalmentajana. Viime kausi tulokaspäävalmentajana opetti nuorelle valmentajalle paljon. Seuran toiminta ja toimintatavat oli itselle tuttuja, mutta tietenkin aina kun sä isompaan vastuuseen joudut ja saat vastuussa kaikesta, niin kyllähän se opettaa ja miten sit heikkoina hetkinä pitää toimia. Ja taas sitten, kun on hyvät hetket joukkueen kanssa, niin miten sen saa pidettyä myös. Keopa on pieni organisaatio ja sen työntekijät pääsevät arjessa tekemään monenlaista. Mikä itseä täällä on kiahtonut ja opettanut enemmän, että pääsee näkemään myös tätä muuta seuratoimintaa, mitä seurassa tapahtuu, niin opettanut todella paljon ihmisenä sekä valmentajana. Kaudella 2017-2018 Westerlund toimi KHL-joukkue UFAn videovalmentajana, isä Erkan toimiessa päävalmentajana. Valmentajuus on kiahtunut itseä ja et saa olla apuvalmentajana tai päävalmentajana, niin sitten tuli tuommoinen mahdollisuus, että vielä pystyi lähteä videovalmentajaksi UFAa. Olihan se käytettävä, että pääsee Venäjälle. En ole aikaisemmin ikinä Venäjällä asunut. Tietenkin opettavainen jääkiekon suhteen. Pääsi näkemään huippukoutseja hommissa ja vähän itse oli pienemmässä roolissa. Mutta hyviä muistoja sieltä oli ja todella hyviä tyyppejä oli meillä varsinkin siinä joukkueessa. Isä Erkka onkin toiminut pojalleen valmentajan uralla tärkeänä mentorina, mutta Erkan lisäksi Thomas mainitsee myös muutaman muun nimen. Tuossa on isä ollut isossa kuvassa tietenkin, mutta videovalmentajana kun oli Jokereissa ja UFAssa, pääsi näkemään monia huippuvalmentajia, Virra Hannu ja Lämsän Tomi. Jarmo Koivisto oli silloin meillä fysiikkakoutsina, pääsi häneltä oppia paljon ja sitten maajoukkueeseen pääsi näkemään Lauri Marjamäkeä ja Immosen Valtteri. Pääsi kyllä niin kuin imee todella monelta coachilta oppia tuossa vuosien varrella. Tulevaisuutta kohtaan Westerlund suuntaa maltillisin tavoitteen, mutta haluaa toimia jatkossakin ammattivalmentajana. Ei tässä olla ikinä valmiita valmentajia, et jatkuvasti yritetään sitä omaa toimintaa kehittää ja tulee paljon pelejä seurattua ja juteltua myös muiden valmentajien kanssa. Et mun mielestä se on se, mikä kehittää myös itse, että saa paljon erilaisia näkökulmia. Nyt tämmöisen päällimmäisenä ajatuksena ja tavoitteena on, että saisi tehdä tätä valmentajahommaa ihan työkseen monta vuotta. Et lähdetään pikkuhiljaa niitä kanssa rakentamaan ja sitten tavoittelee myös.